Moikka moikka ja tervetuloa mun kanavalle. Tämä kanava on Easy Finnish ja mun nimi on Jarno. Ja tällä videolla minä yritän puhua hitaasti. Ja tämä video on easy... Ei, mikä video tämä on? Slowly spoken Finnish video. Joo, muistanko oikein? On paljon erilaisia tapoja oppia kieltä. Ja Easy Finnish on täällä auttamassa sinua. Ja haluankin kiittää jäseniä. Kiitos kun olet liittynyt kanavalle. Kiitos kun tuet minua. Sinun pieni apu on minulle suuri asia. Ja sen takia haluan tehdä videoita teille. Ja sellaisia videoita, joita te ymmärrätte. Te ymmärrätte, mitä minä sanon. Nämä videot on yleensä sellaisille opiskelijoille, joiden suomen kielen taso on B1, B2. Ja jotkut videot ovat myös aloittelijoille. Ja ne, jotka ovat jo opiskelleet pitkään suomea, niin nämä videot voivat auttaa ymmärtämään enemmän ja vahvistamaan sitä pohjaa, mikä on rakennettu sinne. Mutta erilaisia tapoja opiskella kieltä. Varmaankin tämä normaali tapa on juuri se, että me opiskelemme koulussa tai me opiskelemme jotenkin siten, että meillä on opettaja. Se on ehkä se normaali tapa. Mutta nykyään on jo pitkään ollut niin kuin ideana, jos ajatellaan tällaista niin kuin monikielistä ihmistä, niin kuin englannin kielellä voisi sanoa niin kuin polyglot, että puhuu montaa erilaista kieltä, niin on osoitettu se, että kieltä voi omaksua, kieltä voi oppia aikuisena. Iällä ei ole väliä, ei ole iällä mitään väliä. Me olemme todella paljon miettineet ja tutkineet sitä asiaa, että lapsena omaksutaan kieli, lapsi pystyy oppimaan todella hyvin ja niin päin pois. Mutta todellisuudessa me aikuiset pystymme oppimaan ja omaksumaan asioita todella nopeasti ja tehokkaasti, jos meillä on ne oikeat välineet. Ja esimerkiksi se, että sinä voit kääntämisellä esimerkiksi, se voi olla yksi oppimistapa. Sä saat jonkun tekstin ja sinä alat kääntämään sitä. Ja nykyään voi käyttää tekoälyä, Google-kääntäjiä, siis todella paljon kaikkea. Niin nopeasti sinä voit niin kuin oppia erilaisia asioita, mutta siihen tarvitaan tietenkin motivaatiota. Mutta nämä polyglotit, monikieliset ihmiset, niin ovat näyttäneet sen meille, että se on mahdollista. Ja se, että se kielen omaksuminen, niin se tapahtuu myös niin kuin aikuisena. Ja itse haluan puhuakin tästä yhdestä niin kuin tärkeästä asiasta, että jos sitä kieltä pääsee käyttämään niin kuin toiminnon kautta, että se kieli tulee eläväksi. Esimerkiksi se, että sinä koet jotain sillä opiskelemallasi kielellä. Esimerkiksi suomen kielellä. Sinä näet tilanteita, missä joku tekee jotain. Sinä yhdistät sen asian. Sen takia esimerkiksi minä haluan tehdä tällaisia niin kuin
videoita, missä minulla on omena kädessä ja minä syön omenaa. Että sinä yhdistät omenan syömisen, minä syön omenaa, minä syön omenaa. Niin kun siihen kieleen tulee toiminto, mä olen huomannut, että me on tällainen, pidän sitä hypoteesina, että kielen omaksuminen tarvitsee sen toiminnon. Että jonkunnäköinen toiminta on siinä. Kun sinä kuulet ja näet monta kertaa sen omenan ja sen, että minä syön omenaa, niin sä omaksut ilman, että sinä tutkit sen enempää omenaa. Että sinun ei tarvitse tutkia, että mikä se omena on englanniksi tai ruotsiksi tai ranskaksi, vaan sä ymmärrät sen, että omena. Minulla on kädessä omena. Kädessä on omena. Olen tästä paljon puhunut ja pidän sitä yhtenä hypoteesinä, toiminnon hypoteesina. Jos minä nyt sanon, että minä syön omenaa ja sinä et tiedä sanaa omena, niin comprehensible input, se ei tapahdu. Se ymmärrettävä sisääntulo, niin sitä ei tapahdu. Ja sitten vaikka kuinka minä yrittäisin selittää sinulle, että omena, minä syön omenaa, niin sinä et ymmärrä sitä. Mutta heti kun se asia tulee toiminnoksi, ja sinä näet ja koet sen omenan, niin silloin tämä toiminnon hypoteesi luo sellaisen ilmiön, että sinä omaksut sen kielen. Ja se on ymmärrettävää, mutta se comprehensible input ei tapahdu, jos siellä ei ole sitä toimintoa siellä sisällä. Ja omena, niin sinä alat tunnistamaan nyt omenan joka paikassa. Minkälainen on omena? Omenassa on pilkkuja, tuollaisia pilkkuja, musta, pieni pilkku, piste, tuommoinen jälki. Omenassa on tällaisia jälkiä. Omena on punainen ja keltainen. Omenassa on erilaisia värejä. Aina täytyy olla jonkunnäköinen toiminto, tai siis toiminta. Ja uskon, että se on todella tehokas tapa päästä siihen kieleen. Ja sen takia sanoisinkin, että jos opiskelet kieltä, niin yritä saada se oma tekeminen sillä vieraalla kielellä myös todelliseksi. Eli kun sinä opiskelet suomen kieltä, niin tee asioita suomen kielellä. Mietit, että jos olet englantilainen tai minkä tahansa kielinen, niin omalla kielellä mietit, että I eat. Niin mietit suomeksi, okei, minä syön. Okei, mietit suomeksi niitä asioita ja yrität saada, laitoin omenan pöydälle. Pöydälle? Pöydälle. Nyt sinä et nähnyt pöytää, mutta niin kuin pöytä. Table, pöytä. Laitoin omenan pöydälle. Nyt
sä ymmärsit, okei, table, pöytä. Tapahtui kääntämistä. Table, pöytä. Pöydälle. Pöydällä on omena. Kun myös käännät asioita ja teet sen suomen kielen itselle eläväksi ja teet niitä asioita, jos sinä luet, että joku asia on pöydällä tai joku on jossain, niin konkreettisesti menet ja otat sen omenan ja laitat sen pöydälle ja mietit suomeksi tai mikä kieli tahansa, että mitä sinä teet, että sinä laitat sen omenan pöydälle. Sinä otat sen omenan pöydältä ja käytät sitä kieltä. Sinä voit nopeuttaa sitä sinun oppimis- ja omaksumisprosessia, koska siten sinä saat ne suomen kieliopin päätteet ynnä muut. Kun sinä käytät esimerkiksi kääntäjää, sinä käännät lauseita, sinä toteutat tämmöistä toiminnallista hypoteesia, että että sinä teet sen asian konkreettiseksi, ymmärrettäväksi sinulle. Joo, mutta vähän tämmöistä, että miten sinä opiskelet, että miten sinä sen comprehensible input, sen ymmärrettävän sisääntulon, niin miten sinä saat sen tavallaan toiminnan hypoteesilla, että se omaksuminen tapahtuu. Koska on ero siinä, että minä sanon sinulle, että minä kosketan minun nenääni. Minä kosketan minun nenääni. Se on ehkä ymmärrettävää sinulle, jos sinä tiedät ne sanat. Mutta sitten kun siinä on toiminta, minä kosketan nenääni. Koskettaa. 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 Minä kosketan nenääni. Niin se edesauttaa sitä ymmärtämistä ja sitä omaksumista. Mutta joo, tämmöisiä videoita. Ja minä pidin nyt kädessäni tätä kännykkää, että se ehkä vähän heilu, mutta jos puhuin liian nopeasti, niin säädä tuolta noin nopeutta. Ja voit liittyä kanavalle, tykätä, tilata kanavaa, kommentoida. Okei. Kiitos katsomisesta. Moi moi.